Kuulkaa sä äijät, kasvuvoiteet on vauvoille. Anna kun mä arvaan, sulta löytyy vieläkin se äiti joululahjaksi antama voidepurkki sieltä kaapin perältä. Aa, tai edelleen käyttämätön. No hyvä, koska nämä marketin purkit on täynnä synteettistä p***aa, jotka testataan viattomilla pienillä marsuilla. No niin, ei tuu synteettistä p***aa, ei tuu. Mutta meillä tuotteet testataan reilusti työntekijöillä. Mutta ei hätää, se saa kyllä tästä palkkaa. Sitä paitsi meillä on turvasana. Haluatko nähdä taikatempun? Zeus, Poseidon, MacGregor ja kaikki muutkin jumalat käyttää Godsprayta. Ja tämähän on ihan pirun helppo käyttää. Tätä voi käyttää vaikka yhdellä kädellä. Mietitään, että sun naama olisi tämmönen pesusieni. Kumman sä näistä valitsisit? No sitä minäkin. Ja mainitsinko jo tästä tuoksusta, joka on huumaava kuin single malt whisky vaniljatangolla. Me suunniteltiin tää tuoksu kyllä miehille, mutta tää saa kiitosta myös naisilta. Tsekkaa vaikka arvostelut. Ja mitä sitten nämä raaka-aineet? Tää sisältää ruiskaunokkia, appelsiinikukkavettä ja hyaluronihappoa. Tiesitkö muuten, että hyaluronihapun tuotanto vähenee ihossa jo parikymppisenä? Pieni lisäboosti purkista ei ole yhtään pahitteeksi. Eli tilaa itsellesi Godspray. Paras ihohoitotuote, mitä tuut ikinä käyttämään. Tai älä tilaa ja näytä edelleen norsun n***malta rusinalta, aurikuskin täyskaskolta, savustetulta mursulta, rekkakuskin aamu***kalta, Malmin Kelan aspalta tai eilisyön kebabilta. Tää on saanut kyllä mun naaman näyttää niin hyvältä, että ei mä kokeile vähän tännekin jotain. Kättäväänsä!